Ja keskimatolla mennään suomalaiskomennossa. Kolbakki johtaa 4-0. Ja 16 minuuttia aikaa, eikä tullut lisäpisteitä, siinä meni kampin puolelle. Vapaa painiksi sujahti Kolbakille. B-matolla päättyy kamppailu, Matt B, voittaja, winner, Sohra, Kolbakki, Suomi, Finland. 6-1 suomalaisen voittopisteen. Seuraavaksi sitten B-matolle sarja 58 kiloa ottelusta 39, toinen kierros. Matt B, category 58 kilos, match number 139. Karim John Kasako, Venäjä, Rasia. Cedric Fromageo, Ranska, France. C-matolla päättyy kamppailu, Lonnie winner Hans Lindahl, Ruotsi, Sweden. 69 kiloisilla jatketaan edelleen, C-matolla ottelusta 60. Matt G, category 69 kilos, match number 160. Georgi Risto, Ranska, France, Didier Nicolas, Ranska, France. Venäjä-Rasia, 8-0 ylivoimainen pistevoitto.
Seuraava ottelu B matolle 58 kiloisia. Matt B, category 58 kilos, match number 140. Hannu Kumpulainen, Suomi Finland, Tuleken Bertajev, Kazakstan. Matto Aala päättyy myös kamppailuun. Matt A, winner Sergei Jesovski, Venäjä, Rasia.